Joo. Mulkaa ihmeessä. Tää tuntuu niin kauhean pitkältä tämä etäisyys. Sohvat on nyt vähän siellä taka-alalla, mutta... Saadaan semmonen kiva ja tiivis keskustelu, jos ollaan pikkusen lähempänä kaikki. Vaikka me ollaan täällä ylhäisellä lavalla, joka tänne on pystytetty. Kyllä. Ja hei, tervetuloa. No, Perttu Karjalainen kanssa opiskeli Aalto-yliopistossa. Otaniemen asukki jo usean vuoden takaa, vaikka opiskelenkin Töölössä vielä toistaiseksi. Ja olen tässä jonkinlainen hosti, mutta yritetään, että tarkoituksena ei ole nyt ihan tämmöistä perinteistä paneelikeskustelua, jossa tentataan panelisteilta kysymyksiä järjestyksessä. Että mulla on täällä tällainen niin kuin lista teemoja, joita voidaan käsitellä, mutta ehdottomasti myös teillä kaikilla siellä yleisössä. Ja meillä on täällä myös etäyhteys sitten internetsiin jännään maailmaan. Toivottavasti saadaan myös sieltä sitten lisää liekkiä tähän keskusteluun ja heti sieltä. Virallista hashtagia Twitter- ja somekeskusteluiden osalta vaan mietin, että onko Otaniemi liian geneerinen vai mitä voisimme käyttää? Toisaalta Otaniemen tulevaisuus on ihan pitkä. Mä luulen, että Otaniemi on oikein hyvä. Otaniemi on. Ehkä siellä ei ole hirveästi ruuhkaa. Hyvä, eli virallinen hashtag Otaniemi. Itse olen vähän nuubi sometta ja katsotaan löydäänkö näitä sitten, mutta näin. Meillä on täällä panelisteja tai keskustelijoita, menkään tällä nimellä. Meillä on Jukka Mäkelä, Espoon kaupunginjohtaja ja täältä myös Otaniemestä kotoisin opiskelijoiden. Meillä on Saara, yksi meidän ehdokkaista, myös niin ikään Otaniemen opiskelijoita ja meillä on Jarkko Lappalainen Otaniemestä niin ikään ja sitten meillä on ihan opiskelijatittelillä tänään Pekka Siika-Aho olemassa, virallinen opiskelija. Ja tällä porukalla, eli tää on, jengillä on, Otaniemi on semmoinen niinku yhdistävä tekijä, joka on vuosien takaa ja muilla hyvinkin niinku tätäkin päivää. Ihan alkuun voitaisiin puhua siitä, että mitä Otaniemi teille merkitsee, minkälaisia muistoja tai ajatuksia teillä niinku liittyy Otaniemen alueeseen. Vaan vanhin, niin mä aloitan, niin kyllähän tämä on tosi, monesti kysytään, mä oon Espoosta kotoisin, että mitkä on rakkaita paikkoja täällä, niin kyllähän Otaniemi on tosi rakas paikka, että sekä opiskelujen kautta ja kyllä yhtä paljon vaikutti varmaan myöskin ylioppilaskunta ja kaikki ne aktiviteetit, mitä Otaniemessä oli. Mä sain vuonna 1988 olla ylioppilaskunnan hallituksen puheenjohtaja ja ehkä se niin paljon vaikutti, että se ylioppilaskunnan hallitus, joka meillä silloin oli, oltiin muuten samalla porukalla sunnuntaina katsomassa vaikka teekkarispeksiä, niin me joka kesä pidetään yksi viikonloppu varattuna sille, että me tavataan ja ollaan kimpassa. Että kyllä se yhden vuoden ylioppilaskunnan hallitus teki niin syvän vaikutuksen, että edelleenkin nähdään, että kyllä silloin valtavan iso merkitys. Ja itse asiassa mä ajattelin niin, että mä oon onnekas siinä mielessä, että sitten opiskelujen jälkeen, niin kun olin vaikka kansanedustajana, niin pyrin eduskuntaan sen takia, että halusin olla säätämässä uutta yliopistolakia ja rakentamassa Aalto-yliopistoa. Ja sain olla siinä mukana ja sitten Espoon kaupunginjohtajana saan olla toimeenpanemassa niitä asioita. Toivotaan, että saadaan kehitys menee oikeaan suuntaan. Joo. Mulla on tietysti vähän vastaavallinen tarina, mutta ehkä mä olen niin kuin vähän aikaisemmassa vaiheessa näitä askelia, että jonain päivänä sitten Espoon kaupunginjohtajalla tai missä ikinä, mutta... Niin mä varoitan, että siellä on varoittava esitys. Joo. Olen itse aloittanut täällä opinnot 2006 ja saanut ensimmäisen oman asunnon 2007, ja tähän liittyy myös siellä itsenäistymisajatus tähän paikkaan mun tosi vahvasti, ja sitten vastaavasti olen saanut toimia ylioppilaskunnassa ja ikään kuin tutkimassa sitä Aalto-yliopistoa sit siinä vaiheessa, kun se syntyi ja itse asiassa tavallaan ollaan Jarnokin kanssa tavattu, että ollaan toiminut yhdessä ylioppilaskunnan hallituksessa, ja olen sitten siitä jatkanut vielä puheenjohtajaksi, ja jotenkin nyt olen sitten siinä vaiheessa, että niitä Otaniemen asioita
tutkailen sitten Espoon kaupunginhallituksesta ja kaupunginvaltuustosta käsin ja jotenkin huomaa, että aina ne ajatukset palaa kuitenkin tänne, vaikka itse olen muuttanut pois, että tämä on sillä tavalla paikka, joka on tehnyt vaikutuksen, syvän vaikutuksen ja jollain lailla ne kokemukset siitä, kun on asunut tuolla Teekkarikylässä ja sunnuntaiaamuna herännyt siihen, että eläinpukuiset ihmiset kävelee parvekkeen ali tai että herännyt johonkin aamuserenaadiin tai muuhun, että täällähän sattuu ja tapahtuu kaikenlaista ja se on niin parasta Otaniemessä, että tänne mahtuu aika monenlaisia juttuja, mitä ei ehkä ihan jokaisessa Espoon kaupungin osassa kuitenkaan löydy. Ehkä nämä tarinat alkaa toistaa itseänsä ja mulla myös liittyy tähän tämmöinen ikään kuin itsenäistyminen siinä mielessä, että mä myös muutin tänne tuolta itäisemmän Suomen puolelta ja jäin kauempaa ja siinähän tämä Otaniemi on tällaiselle maalaispojalle sitten erittäin hyvä tällainen paikka tulla. Täällä on valmis yhteisö, johon sen kun lähtee mukaan ja ostaa rannekkeen kaikkiin laitteisiin niin sanotusti. Siinä sitten elinikäisiä ystävyyssuhteita on päässyt solmimaan täällä ja myöskin oppimaan hirveän paljon asioita. Ja oikeastaan mun mielestä Otaniemessä ehkä harvinaislaatuisesti Suomessa yhdistyy sellaiset asiat, mitkä itse asiassa ehkä myöskin korkeakouluyhteisössä on kaikkein olennaisimpia. Se opetus on tietysti hirveän tärkeä asia, mutta aivan yhtä tärkeä, ellei tärkeämpi asia, on sitten ne ihmiset, mitä sä siellä tapaat. Ja siinä mielessä tämä alue on hyvinkin ainutlaatuinen ja erittäin toimiva. Ja se on tietysti sitten mielenkiintoista, että mitä tällä alueella nyt sitten käy tulevaisuudessa. Ja se pohdituttaa aika paljonkin. Meillä Suomessa tietysti kaivataan tällaisia vetureita innovaatioille ja muille. Ja tämä alue on siinä varmasti tulee olemaan kärkijoukkoissa. Mutta kyllä tähän Otaniemeen aika paljon hyviä muistoja tosiaan liittyy. Ja niistä voisi varmaan jutella koko illan. Ehkä puhutaan Otaniemen menneisyydestä. Ennen oli. Joo, mä oon kanssa opiskelija Aulossa, informaatioverkosten opiskelija ja siitä erikoinen keskustelija, että en ole ollut ylioppilaskunnan hallituksessa. Mutta kyllä mullekin se niin kuin opiskelijakulttuuri ja ihmiset ja se porukka täällä on ollut niin kuin ihan se ykkösjuttu. On kiva, että on luonto ja meri lähellä. Mun kaksi ensimmäistä omaa käyttöä oli merinäköalalla, mikä on opiskelijalla positiivinen kokemus. Kyllä ne ihmiset nousee sieltä. Meidän Teekkarikylä Facebook-yhteisö on ihan niin kuin riemullinen siellä. Teekkarikylän omia julkisia, että kukaan ei ole oikeassa elämässä, mutta näkee ne siellä samassa parkkisakkoja kerran toisen jälkeen. Ja tässä niin kuin aitoa yhteisöllisyyttä on. Se on musta niin kuin todella helppoa. Olisi muuten mielenkiintoista kuulla. Meillä on tosiaan ilmeisen moni on tullut Otakalliosta tuosta ihan naapurista kanssa tänne ja ehkä vähän erilaisella taustalla, niin haluaisiko joku teistä kertoa, että mitä niin Otaniemi teille merkitsee ja minkälaisia muistoja tähän alueeseen liittyy? Mulle ei liity oikeastaan kovin paljon henkilökohtaisia muistoja, mutta mä sattumalta huomasin tuossa ovesta tänään, että Jukka paikalla ja näin, mä olin muille tapaaminen, niin mä olen itse valtio, tai se oli taidetyössä vielä silloin, kun mä olin taiteenosastolta valmistunut. Ja mä olin jossain vaiheessa, kun aaltoyliopisto syntyi, niin mä olin varmasti koko Suomen elokuva-alan ainoa niin kuin ihminen, että vau, vitsi, mitä tämä. Mä olin esimerkiksi oli siis elokuvasäätiön auditoriossa, K13 oli tämmöinen paneelikeskustelu, jonka teema oli suomalaisen elokuvakoulutuksen tulevaisuus. Ja se oli harhaanjohtajan nimestä, koska se käsitteli vain aaltoyliopistoa. Siellä tilaisuudessa oli 4 ihmistä, joiden mielestä on hyvä asia, että ylipäätään aaltoyliopisto on syntynyt ja elokuvat koulutuskin on siellä. Ja se oli siis rehtori Tuula Teeri, dekaani Helena Hyvönen, minä ja joku todennäköisesti opetusministeri virkamies. Ja sitten niin kun siellä oli tämmöisiä kommentteja, ne oli ihan siis tunteenomaisia. Nämä kirjoitteli siellä elokuvataiteen osastolla seiniin ja tästä osoitti suurta luovuutta. Siellä oli tämmöisiä kommentteja, me ei haluta sinne Otaniemeen, siellä on 10 000 kokoomuslaista teekkaria. Ja ei se ihan ehkä tai niin on vihreitäkin. Mutta tämä oli siis yhden ihmisen näkemys tietysti. Mutta niin kuin mun mielestä minkä takia se on valtavan niin kuin positiivinen suuri mahdollisuus. Ensinnäkin täällä on enemmän jengiä, mitä enemmän jengiä, sen enemmän erilaista. Täällä on kansainvälistyyttä.
Ja sitten kun saadaan ne taiteilijatkin ja vielä tänne tulee talousihmiset, niin yksikin sieltä kiinnostuu jostakin toinen toisistaan. Ja se tapahtuu nimenomaan, kun on ehkä sillä vapaa-ajalla. Eli tämä, mitä Jukka sanoi teille, kun on nyt kerran vuodessa, niin sehän on loistavaa. Siis sehän on niin kuin kultaankin arvokkaampaa tavallaan sen yhteisöllisyys. Aika paljon juurikin, kun ollaan täältä yliopistoltu rakentamassa, niin me päästy just todistamaan niitä ikään kuin huolia, mitä siihen on liittynyt. Ja just tähän Otaniemeen varsinkin, ja se on tavallaan niin kuin ollut näyttänyt niin kuin toisen puolen, että miltä Otaniemi voi näyttää Helsingin keskustasta tai Arabiasta käsin, että joku sellainen metsälähiö jossain, missä on just vaan niitä teekkareita, jotka on ihan outoja. Ja näin. Ja aika monelle on sitten kuitenkin käynyt niin, että tänne onkin tullut käymään, niin onkin sanonut, että tämä nyt oikeastaan, kyllähän tämä nyt onkin sitten ihan kivaa tai näin. Mutta toki kritiikkiäkin löytyy, ehkä päästään niihin, että mitä niin voisi olla vielä enemmän. Mä opetan vaan tähän, että mä itse olen täällä sen takia, että mä oon asunut 3 kertaa Espoossa, nyt mä asun kylläkin Helsingissä ja muut on kesällä todennäköisesti 3. kerran Ahvenanmaalle. Mutta siitä huolimatta mä tuun lähes varmasti perustamaan tänne uuden yrityksen. Sen takia, kun tämä on paras paikka. Täällä on vielä niin, monesta syystä. Että... Olisiko jollain Otakallio sieltä? No joo, mä en ole Otakalliosta, vaan tuolta itse asiassa Itäranta Harjoviinassa, mutta esimerkiksi tässä pankissa ollut asiakkaana ja teen töitä Innopolissa ja tällä hetkellä pieni startup ja teen duunia tosiaan kerran vastaavasti 5 vuotta noissa tehosta kompaa, vaikka että sikäli tunnen nämä kulmat sekä työn että asumisen merkeissä. Et siinä on mielestäni hauskaa ja toisaalta puhuttiin näistä eläinmukuisista ihmishahmoista, niin meillä ne eläimet siellä Itärannassa on ihan oikeita, että siellä on kyllä ja sarja ja sitten siellä on myös Moby Dick, jonka opiskelijat järjestää yleensä sinne Otsolahteen. Mä kutsun sinne valkoinen penkkikuo siellä Lahdessa, missä on Moby Dick. Kyllä tää levittäytyy kauemmaskin. Oliko siinä oli vielä Perttu? Joo. Jos mä nyt kerron sitten vielä historian, kun minä tulin opiskelemaan tänne silloin, kun tuo rakennusosasto valmistui. Pääsin uuteen taloon. Aloitin toki Hietalahden torilla, mutta sitten tänne uusiin tiloihin ja sillä lailla on seurannut. Niin, sitten on asunut yli 50 vuotta täällä Otaniemessä. Ja sillä lailla on seurannut tätä Otaniemen kehitystä ja nimenomaan teknisen korkeakoulun kehitystä. Ja nyt sitten tulee tämmöinen uusi vaihe. Me ollaan hyvin innokkaana täällä. Nyt sitten toivottamassa onnea sille, että niissä tosi tavoitteissa, mitä oli siis, että tehdään huippuyliopisto, että niissä onnistuttaisiin. Ja se olisi minusta tärkeää. Eihän se mitään uutta teknillinen korkeakoulu, onko se ollut siellä 480 noin maailmanlaajuisesti, että jos puhutaan huippuyliopistosta, niin oletteko muuten huomannut, että Helsingin yliopisto on alkanut korostaa sitä, että se on ainoa huippuyliopisto. Suomessa on alle 100 sijaan juuri päässyt. Siellä rehtorit ja kanslerit muistaa puhua aina tästä, siitä syystä kai, kun Aalto-yliopisto on ottanut tämmöisen tavoitteen. Mutta nyt kuitenkin, niin tämä on meillä huolenaihe. Siis me todella toivottaisiin, että nyt olisi voimia miettiä, mikä se huippuyliopisto on ja mitä tulevaisuus siltä tarvitsee. Ja minkä tukiyhteisön se vaatii tähän ympärille. Kun täällä kaavasta puhutaan, niin me ollaan nimenomaan siitä lähtökohdasta huolissaan, että täällä aletaan kaavoittaa nopeasti asioita, ja kun se tavoite ei ole käsissä. Mä oon ihan varma, että se tavoite ei ole käsissä, koska mä oon seurannut tässä ja kysellyt sitä tavoitetta, niin nyt ollaan tällä hetkellä huolissaan taloudellisen tilanteen vuoksi vaan siitä, että yliopiston tilat on kovin kalliita ja täytyy supistaa tiloja, jotta kun on tämä uusi vuokranmaksu, että yliopisto joutuu maksamaan tilojensa vuokran, niin nyt täytyy niin kuin vetäytyä hyvin pieniin tiloihin ja se antaa sellaisen vaikutelman, niin kuin tämä huippuyliopisto selviää sellainen vähän. Tosi hyvin nostit vielä huippuyliopistoa ja tätä, niin kuin, että on niin kuin huolenaihe ja toive. Ja tässä on tullut myös muissa puheenvuoroissa tämmöisiä teemoja, niin kuin Suomen veturi tai on puhuttu kansainvälisyydestä. Ja täältä tuli tämä niin kuin paras paikka yrittää.
Niin, jos vetäisin taas keskustelua nyt tähän eturiviin, että jos lähtäisiin miettiä sitä, että mikä se olisi se tulevaisuuden Otaniemi ja minkälaisia toiveita että Otaniemen alueen pitäisi niin teidän näkökulmasta lunastaa. Ja mitä te toivotte Otaniemeltä ihan vapaassa järjestelmässä? Niin. No, jotenkin minusta tässä nousi, niin kuin, nousi tosi hyviä just elementtejä esiin ja tavallaan se huoli siitä, että mennään vähän niin kuin ehkä vääränkin suuntaan, niin totta kai siihen täytyy, niin kuin, tai meidän täytyy aika tarkkaan pitää huolta, että me tunnistetaan, että mikä täällä Otaniemessä on erityistä ja mikä on niin kuin, se, mitä kannattaa säilyttää. Että jotenkin juurikin se, että pidetään se yhteisöllisyys mukana, koska mä uskon, että se tapa, millä myöskin Aalto-yliopisto pystyy päihittämään esimerkiksi Helsingin yliopiston, jos nyt tarvitsee päihittää tai kilvoitella, niin mikä on se omintakeinen juttu täällä, niin on nimenomaan se tiivis yhteisöllisyys ja jollain lailla se, että ihmiset on lähellä toisiaan ja että monenlaiset eri tahot kohtaa täällä ikään kuin saman katon alla. Jos miettii tästä yhteisöllisyyspallosta, jos ottaa kiinni, jos ajatellaan tulevaisuuden työelämän tarpeita, niin on hyvinkin pitkälti sellaisia tarpeita, joissa korostuu yhteistyötaidot ja kyky löytää uudenlaisia ratkaisuja erilaisten ihmisten kanssa. Ja tämä on sellainen perinteisesti, mitä sitten ehkä täällä Otaniemessä esimerkiksi monella alalla on perinteisesti osattu aika hyvin tehdä. Mietitään yhdessä ratkaisuja ongelmia ja opitaan tekemään yhdessä asioita. Ja ehkä sellainen niin kuin, nykyisin aika usein ihannoitava keskinäinen kilpailu ei ole niin vahvana ikään kuin esimerkiksi tässä opiskelijayhteisössä läsnä. Ja tämä on ehkä yksi sellainen tosi tärkeä juttu, mistä pitää kiinni. Mutta miten sitten Otaniemi tulevaisuudessa selkeästi tänne kannattaa rakentaa hyvinkin paljon lisää asuntoja, jotta tästä tulee enemmän kaupunkimaisempi ympäristö, jotta ikään kuin erilaisten ihmisten kohtaamisia voi olla enemmän. Mutta varmaan tähän, mikä liittyy nyt näihin myös mielikuviin Otaniemessä, nehän on ihan tuulesta temmattuja, että metsälähiö, jossa asuu hieman erakoituneita tupsulatkisia ihmisiä ja sitten on tietysti tässä tämä Otakallio, missä asuu sitten ikään kuin aikuisia ihmisiä. Niin, niin ikään kuin tämänkin muuttaminenhan vaatii myös tekoja ja nyt esimerkiksi se, että metro tulee, niin se kytkee Otaniemen ihan eri tavalla myös Helsinkiin ja muuhun Espooseen, mutta millä tavalla voidaan entisestään parantaa sitä, että alue olisi kiinteämpi osa tätä ympäristöä. Se esimerkiksi moneen paikkaan Espoosta tällä hetkellä, niin Otaniemestähän on itse asiassa aika hankalakin voi olla kulkea. Ja ikään kuin tästä, niin kuin tällaiset niin kuin liikkumisen ratkaisut, niitä pitäisi parantaa aika paljonkin täällä Otaniemessä, jotta tämä pystyy olemaan kiinteä osa tätä pääkaupunkiseutua. Ja se on yksi sellainen asia, mikä esimerkiksi Helsingin yliopistossa tekee myös ikään kuin osaltaan menestyvän, on se, että se on hyvin tiiviisti kytkettynä maan pääkaupungin ikään kuin siihen kaikkeen elämään siellä pääkaupungissa, liike-elämään, hallintoon ynnä muuhun. Ja tässä Otaniemessä pitää saada ikään kuin samalla tavalla aivan yhtä kiinteä osa. Mitä vastaa kaupunginjohtaja? Mielellään kuuntelee. Mun tulokulma tulee aika paljon sen Aalto-yliopiston ja huippu-yliopiston tutkimuksen ja kehityksen näkökulmasta. Ja sitä kautta, että luodaan sille hyvät edellytykset. Jos mä yksinkertaistan sen, niin Otaniemi ja Tekninen korkeakoulu menestyi sillä tavalla hyvin, että se keräsi koko Suomesta ikään kuin ne lahjakkaat opiskelijat, jotka oli tosi kyvykkäitä matematiikassa ja luonnontieteissä tänne Tekniseen korkeakouluun. Täällä tehtiin siihen liittyviä opintoja, opinnäytteitä, tutkimusta ja kehitystä, johon sitten nojautui monet suomalaiset menestyvät vientiyritykset. Ja nyt vaikka Nokia voisi sitä mainita, että se niin kuin perustui siihen pitkäjänteiseen tutkimukseen, mitä radiotekniikassa täällä tehtiin. Ja nyt on ikävä kyllä sillä tavalla, että se globalisaatio ei ole vain puheessa. Ja nyt sillä mallilla, tämmöisellä kansallisella mallilla me ei pärjätä. Että jos se oli silloin Otaniemen menestymisen edellytys, että se keräsi Suomesta lahjakkaita opiskelijoita ja professoreita ja tutkijoita tänne, jota sitten suomalainen yhteiskunta pystyy valmistumisen jälkeen hyödyntämään, niin nyt se sama temppu pitäisi tehdä globaalissa ympäristössä. Eli Aalto-yliopiston pitäisi olla sellainen paikka, joka vetää
kansainvälisiä, tietenkin kotimaisia, ei kahta sanaa, edelleen lahjakkaita nuoria, mutta myöskin kansainvälisiä opiskelijoita, kansainvälisiä tutkijoita, kansainvälisiä professoreita, kansainvälisiä yrityksiä kumppaneiksi. Ja edelleenkin sitten tämän ympäristön pitäisi olla sellainen, että ne, jotka on kiinnostuneita tänne tulemaan, niin viihtyisivät täällä. Täällä olisi semmoinen yhteisö, että kun Nokia-johtajien kanssa esimerkiksi keskustelee, niin heille tärkeintä on se, että voitaisiin luvata kaikille toimijoille, että englannin kielellä pärjää. Että heidän työntekijöilleen ja muille puolisoille ja perheille, että on niitä palveluita ja että sitten englannin kielellä hyvin pärjää ja olisi sitä sosiaalista elämää. Että sillä tavalla, ja se ei ole pelkästään, vaikka nyt olen Espoon kaupunginjohtaja, se ei ole Espoon eikä tämän metropolialueen, vaan se on koko Suomen kannalta ratkaisevan tärkeää, että siinä oltaisiin hyviä. Ja kyllä, olen samaa mieltä, että se haaste jaksottuu pitkälle aikajänteelle. Sitä ei voi ikään kuin, että pitää olla sitten varautunut, että kun me nyt tästä vielä selvitään ja saadaan Aalto-yliopisto toimimaan hyvällä tavalla, niin sitten kun seuraavan kerran 20 vuoden päästä pitää olla ne mietteet, niin silloin meillä pitää olla ne mahdollisuudet tehdä niitä ratkaisuja. Että kyllä mä ikään kuin sieltä Otaniemen omista vahvuuksista tähän päivään päivitettyä lähtisin. Ja sitten tästä ympäristöstä, niin mä olen Jukka Tapiomäkellä. Tapio tulee siitä, että mä olen Tapiolasta kotoisin. Ja tämä niin metroon liittyen, niin pakko sen sillä tavalla todeta, että mä otin tavakseni, ehkä tämä tarina lähti, sori, kukaan ei pääse irti muistoistaan. Mä olin yliopiston hallituksen puheenjohtajana täällä vuonna 1988 ja kutsuttiin silloin Espoon valtuusto. Mä en ollut silloin politiikassa mukana. En ollut. Silloin ei ollut erityisesti tapana. Ja niin kutsuttiin Espoon valtuusto tänne meidän vieraaksi ja me kierrätettiin Espoon valtuustoa. Täällä kerrottiin meidän huolista. Ja sitten vietiin tuonne koetunneliin heidät lounaalle. Ja sinne koetunneliin oltiin lavastettu sinne meidän oma metro. Ja se metro meni siellä edes takaisin. Mä muistan elävästi, kun valtuutettu Kurt Byman oli silloin paikalla jo vieraana ja hän kiivaasti vastusti sitä meidän leikkimetroa. Ja edelleenkin sama. Kurt on pitänyt linjansa. Mutta silloin se oli helpompaa yliopistokunnan puheenjohtajana toivoa sitä metroa, kun ei tarvinnut laskea, että ja se tarkoittaa niin talouden kannalta. Ja Espoossa oli voimakas vastustus tähän metroon talouden kannalta, varsinkin kokoomuksessa. Ja se työskuun loppupuolella käsitteli omassa diplomityössäni osiltaan myöskin metroa, että se on tuttu aihe. Ja sitten ehkä tätäkin vielä sanon. Silloin kun Itämetro oli tehty, niin Helsingistä itään, niin sen logiikka oli siis se, että ihmiset on lähiöissä ja pääsevät sieltä kantakaupunkiin töihin ja sitten yöksi nukkumaan lähiöön. Mutta eihän meidän ajatus silloinkaan ollut tietenkään se, vaan meidän ajatus metrorakentamista oli se, että tänne Otaniemeen pääsisi mahdollisimman hyvin Suomesta ja maailmalle. Ja tuettaisi ikään kuin tämän kytkeytymistä siihen koko infraan. Mä ajattelin 90-luvun loppupuolella Helsingistä. Tulin takaisin Espooseen, koska se oli 97 vai 96. Mä olin Itä-Pasilassa töissä, niin mä kävelin tämän loppumatkan. Otin tavakseni kävellä tuota metroreittiä pitkin. Ja sitten viikon jälkeen, yleensä perjantaisin, niin kun kävelin tai juoksin, niin murheet jäi siinä aina. Suunnilleen tuossa Lehtisaaren sillalla, niin oli höyryt kadonnut. Ja sitten mä kävin tätä loppumatkaa ja vaikka Tapiolla ja Otaniemi on todella rakkaita paikkoja. Ei voinut niin kuin, olla huomaamatta, että kuinka sammaloituneita ne molemmat rupeaa olemaan. Ja kun mä sitä pari vuotta jatkoin, niin se kehitys jatkoi koko ajan. Et yrityksiä lähti, palveluita lähti yksi kerrallaan. Ja sit silloin mä niin kuin, mietin sitä, että joo, että kyllä mä uskallan ryhtyä ajamaan sitä metron rakentamista. Ja todella huolellisesti
että laskutoimituksia mietittiin ja käytiin läpi, että millä tavoin tämä menisi. Ja, ja siitä syystä, että mä ajattelin, että ne mainekkaat arkkitehti- ja kaupunkisuunnittelijat, jotka on Otaniemi ja Tapiola tehneet, niin että jos he olisivat nyt elossa ja tässä tilanteessa, niin he upgradeaisivat kyllä tämän Otaniemi ja Tapiolan raiteisiin tukeutuvaksi kestävän kehityksen mukaisiksi alueiksi. Ja sitä mun mielestä pitää tehdä. Että kun Otaniemen kehityksen kannalta, niin kuin Tapiolan kehityksen kannalta, niin että jos niihin ei saada palautettua sitä elinvoimaa ja ostovoimaa, niin kyllä on todella vaikea ikään kuin kehittää sitten niitä alueita kokonaisvaltaisesti. Ja nyt mä näen, että meillä olisi hyvät mahdollisuudet sekä tässä Otaniemessä ja Tapiolassa, mutta myöskin Keilaniemessä, että siihen saataisiin asutusta ja palveluita, niin tuoda sitä ostovoimaa ja elinvoimaa. Ja sitten tässä pystyy vaan tekemään se laadukkaasti. Se on tämmöinen kahvilan käytös vähän herätellä sitä, että voisihan tällainen olla tässä. Tällaista, niin. Tällaista kaipaisi. Niin. Mitäs Pekka on mielessä oli? Aiheena on jotain tulevaisuudessa tässä niin puheenvuoron aikana mahtuu. mitä toivon otan? Mitä toivon otan? Silloin elämää. Siis opiskelijana on kivaa, mutta ei täällä oikein muuta tunnu olevan. On toi Sorekson kuppila tuossa, jossa saa halpaa ruokaa. Välillä halusi vähän parempaa ruokaa. Ja sitten jos lähtee iltaa viettämään opiskelijapiirien ulkopuolella, niin sitten se on keskusta. Tai jos haluaa mennä hyvään raflaan, niin sitten se on keskusta. Enkä laittaisi Espoon keskusta. Niin, se on niin, mihin pitää vaan Helsingin keskusta. Että tavallaan jos niin kuin... Mulla on tosi dekkarimaisia piirteitä, että mä menen taksilla jonnekin, niin mä sanon aina keskustaa, että mä aina sen ajan vähän aikaa, että sä olet Espoo. Julma. ja sepsi joka käy. Niin, jotain sellaista niin kuin muutakin tekemistä kuin opiskelu ja opiskelijat. Ja tekee sitten ehkä mä, jos voi vähän kommentoida sitä, mitä Jukka sanoi tuossa aikaisemmin ja tätäkin, että kyllä meillä on niin monia sellaisia tavalla perusasioita just, mitä täällä pitäisi myös niin kuin saada kuntoon. Puhutaan siitä, että tässä tulee niin kuin, ja tarvitaan niin kuin kansainvälisyyttä ja tai halutaan sitä lisää ja se on ikään kuin myös välttämätön askel, niin tavallaan tarvitaan myös kattoja pään päälle, että ne on niin kuin hurjia tarinoita, että ne kuulee, että meillä on kansainvälisiä opiskelijoita, jotka on saanut täältä opiskelupaikkaa, mutta he eivät ottaa sitä vastaan, kun heillä ei ole kämppää. Että vaan he eivät niin uskalla ottaa sitä riskiä, että he tulevat tänne ja heillä ei saa sitä jossain bussissa tai näin. Että tavallaan tämmöisiä ihan perusjuttuja meidän täytyy saada kuntoon myös, jotta me pystytään niin lähteä tavoittelemaan myös niitä unelmia. Mulla on pari kertaa tullut tuolla pieni tavaraa kellarikomeroon, niin sieltä on sitten tullut joku ulkkari vastaan. Juuri heränneen näköisenä tai kerran jopa sängyssä siinä käytävällä nukkuvana, eikä juuri jaksi kylkeä kääntää, kun tulee siihen varastolla. On niin kuin monia tasoja, missä tämä täytyy tavallaan toimia. Ja sitten tavallaan se, missä kohtaa eduskunta tulee kuvioihin, niin on sitten just se koulutuspoliittinen näkökulma. Ja miten turvataan se, että sillä Aalto-yliopistolla on ne toimintaedellytykset jatkossakin. Että tavallaan suuret lupaukset on tehty jonkin aikaa sitten, mutta ehkä kansallisella tasolla on ollut vähän niin kuin epärealistisetkin odotukset siitä, kuinka nopeasti se Aalto-yliopisto alkaa sitten sampona tahkoamaan sitä rahaa jotenkin niin kuin Suomen talouteen, että tietyllä tavalla eihän ikinä menestystarinat synny yhdessä yössä, vaan että tarvittaisi pitkäjänteistä niin kuin ennakoitavaa rahoitusta myöskin korkeakouluille ja sitten muutenkin niin kuin panostuksia siihen, että tämä pystyy myös lähteä poistamaan. Joo, tässä puhuttiin perusasioista ja puhuttiin siitä, että sulla on elämää, palveluita ja Jukka puhui elinvoimasta ja ostovoimasta, jotka on edellytyksiä sillä, että talo voi kehittyä. Miten tätä problematiikkaa pitäisi lähteä lähestymään? Millä ratkaistaan tällaisia ongelmia? Miten tänne saadaan ostovoimaa? Toisaalta millä tavalla saadaan opiskelijat asetettua? Koska tällä hetkellä vähän tämä on Suomen köyhin postinumero, joka tavallaan selittää sen, että ravintolapalvelut on vähäisiä. Ehkä mä sanon tähän postinumeron leikkiin. Mä pidän erityisesti oma konttori on Espoon keskuksessa ja jos musta tuntuu siltä, että meillä menee jotakin hyvin,
Mulla on semmoinen vakio reitti, minkä mä kävelen siitä Suvelasta ympäri. Kyllä siellä kaupunki kehittämisen kannalta on suurimmat haasteet, kun täällä Otaniemestä postinumerologiikan voi ratkaista helposti sillä, että yhdistää Otaniemme ja Vestelin postinumeroa. Sitten menee jo paljon paremmin. Se on totta. Mutta palaan vähän tuohon, mitä Saara sanoi. Että kyllä mä olen samaa mieltä, että sitten yleensä puhutaan niistä yleisistä tavoitteista ja sitten karu todellisuus. Kun me mietittiin Espoon johtamisen kulmakiviä, ja me oltiin tehty siihen sitten sellaiset omat ehdotukset, mitä nyt johtoryhmä tekee. Nyt me käytiin läpi se Espoon kaupungin johtajien ja esimiesten kanssa, jota on yhteensä 1000. Niin siihen tuli sellainen lause kuin arki sujuu. Ja mä muistelen, että kun me tehtiin noin asumisen utopiat tutkimusprojekti yhdessä Syllin kanssa silloin meidän opiskeluaikoina, niin silloin oli ihan sama juttu. Kyllä niitä valintoja tehtiin paljon sen perusteella, että saat sä sen opiskeluasumisen ja mun kohdalleen. Että kyllä pitää huolta siitä, että se arki pelaa kanssa. Vaikka tavoittelisikin sitä tutkimuksessa ja kehityksessä mainittuja vammaa. Montako täällä on asunut tällä hetkellä Otaniemessä? Ja paljonko olisi toiveissa, että tänne saadaan asunut? Mitä sitä asuu? 3,5? Kolme tuhatta suunnilleen, joista vähän reilu 3,000 dekkarikassa. Mutta tähän ostovoimakysymykseen varmasti on niin, että jos tänne halutaan, tässä tulee jollain tavalla palveluiden keskittyminen sitten ikään kuin postinumeroalueen köyhyys on siinä niin kuin ihan olennainen kysymys varmasti ja se käytännössä edellyttää sit varmaankin sitä, että tänne saadaan myös ikään kuin tutkijoille lisää asuntoja, lisää myös niitä opiskelija-asuntoja, sit jossain määrin myös varmaan kovan rahan asuntoja, jotta voidaan sitten ikään kuin tarjota asumista myös esimerkiksi tuossa Keilonniemen alueella sitten työskentelyä. Joo, kyllä näin. Ja sitten varmaan siihen samaan kokonaisuuteen liittyy se, että vaikka ihan vertailun vuoksi, että kun Leppävaaraan rakennettiin kaupunkirata, ja siihen viereen tuli sellainen, se on tietenkin iso kokonaisuus, eikä sitä pidetään verrata. Mutta siihen tuli 50 ravintolaa, jotka pysyy pystyssä. Et kyllä se silloin tarkoittaa sitä, että kun metro rakentuu, se tuo tähän niin kuin yhden sisäänkäynnin tähän Otaniemeen. Toivoisin, että sen ympäristöön syntyisi niitä erilaisia palveluita ja sitä ostovoimaa toisi myöskin opiskelijat ja tutkijat ja vierailijat, jotka käyttää tätä alueella. Kyllä. Ja nimenomaan sillä tavalla, että sitä täytyy saada alue, josta ei ole aina pakko lähteä pois. Nyt ikään kuin se tilanne on. Ja se mikä on tietysti, sit, mikä liittyy tähän asiaan myös, on sit asumisen hinta sit ylipäätään. Ja siinähän meillä sitten tarjonta on se hankaluus. Ja ylipäätään asumisen tarjonta tällä alueella on jokseenkin liian vähäistä ja monessa paikassa maailmalla on havaittu, että se yleensä sitten on kiinni nimenomaan kaavoituksesta ja siitä, että miten tiukat säännökset ja miten hidasta se kaavoitus sitten periaatteessa on. Ja tavallaan tähän olisi tosi tärkeää löytää varmaan jonkinlainen ratkaisu. Mä lueskelin tätä visioita tämän Otaniemen suhteen ja aika hurjia ne asuntomäärien kehitykset on, mitä tavoitellaan. Ja ellei tässä sitten onnistuta hyvin jouhevasti, niin ikään kuin tämän alueen kehitys varmasti ikään kuin jää tahmaamaan paikalle, ja näitä suuria tavoitteita ei saavuteta. Ja ihan mielenkiinnolla odotan sitä, että miten tässä sitten käy, ja se on ehkä sitten kaupungin hallinnon leipiä se, että miten tämä alue saadaan kaavoitettua vikkelästi ja rakennustyöt käyntiin. Parhaamme tehdä. Siihen ehkä sillä tavalla, että asunto rakentamista, että siitä paljon puhutaan, että mä olen siitä vähän eri mieltä. Siinä aikana, kun minä olen elänyt, niin Espoon väkiluku on 10-kertaista. Se hakee niin kuin vertaistaan. Ja edelleenkin on laskettu niin, että se ikään kuin meidän panos, mikä me voidaan laadukkaasti metropolialueen asumiseen tehdä, niin on noin 2500 asuntoa vuodessa, josta sitten vähintään se 20% olisi vielä vuokra-asuntoja. Se tarkoittaa, että Espoo kasvaa noin 4-5 000 asukasta vuodessa. Se on musta hassunkurista, että vaalien alla korostuu, että aina kun tulee uusi asuntoministeri, niin se sanoo, että hän ratkaisee tämän homman ja hän ryhtyy hommiin. Ja
Me ollaan vuodesta toiseen tehty tällä linjalla ja on laskettu, että näin kun me jatketaan vuoteen 2050, niin sitten itse asiassa Espoossa on sitten suunnilleen 400 000 asukasta. Ja sen kasvuvauhdin määrittelee se, että pystytään tekemään sen laadukkaasti. Nyt Espoolle tämä kasvu, mikä meillä nyt on, niin me ollaan musta äärirajoilla. Et monet niistä asioista, missä Espoo on julkisuudessa ei niin määrittelevällä tavalla, johtuu tästä voimakkaasta kasvusta. Me joudutaan koko ajan, me kasvetaan suhteellisesti nopeiten Suomessa edelleenkin. Me on tehty sitä tosi pitkään ja sen takia pitää saada se hyvällä tavalla haltuun. Ja meidän ikään kuin ajattelu on semmoista, että kun me tuodaan siihen markkinaan se 2500 asuntoa, niin se tuo semmoista vakautta. Että se ei mene niin kuin suhdanteiden mukaan, vaan yritetään saada se ikään kuin tasaisesti menemään. Ja mun mielestä täällä Otaniemessäkin niin ei niin ainakaan yhden nopean trendin perusteella pidä tehdä niin kuin ratkaisuja. Me ollaan kaupunki on sitoutunut siihen, että me tosi herkällä korvalla kuunnellaan Aalto-yliopistoa ja tämän alueen toimijoita. Ja sitten kaavoituksesta lähtien tehdä sitä yhdessä ja kyllä me siitä lupauksesta pidetään. Se, mitä mä jotenkin haluaisin viedä, on sitä mieltä, että niitä asuntoja tarvitaan lisää. Tämä on niin kuin ihan sillä tavalla varmaan realistinen linja, mikä Espoossa on otettu siitä, että mikä on suunnitelmasti. Mutta kun mä mietin tätä Otaniemeä erityisesti, niin tännekin tarvitaan lisää juurikin asuntoja tuomaan sitä ostovoimaa, mutta täällä kuitenkin käy myös tosi paljon ihmisiä. Ja tavallaan mä mietin sitä, että voiko meillä olla täällä myös sellaisia tiloja, joita ihmiset voi kokea olohuoneekseen jollain lailla ilman, että he välttämättä asuu täällä. Ja sillä tavalla tänne voi syntyä myös sitä lisää ostovoimaa jo niin kuin nopeammin kuin me saadaan niin kuin asuntoja rakennettua. Ja mä en tiedä, onko niin kuin Pekalla jotain ajatuksia siitä, että millä tavalla niin ylipäänsä tästä voi tulla sellainen niin yhteinen olohuone, jossa sitten hekin, jotka ei täällä asu, niin olisi jotenkin käyttämässä palveluita ja mukana. Viittaat varmaan tähän meidän BDP-projektiin. Eli taustana mä oon projektissa mukana kouluprojektissa, jossa mietitään, miten saataisiin Aalto-yliopiston metroaseman käyttäjäkokemusta kivalliseen, että sitä olisi kivempi käyttää. Ja siinä nyt niin kun ollaan loppusuoralla ja toivottavasti toteutetaankin näitä meidän ideoita. Siinä löydettiin kanssa, kun juteltiin ihmisille Otaniemessä ja sitten eri toimijoille Otaniemessä, niin se yhteisöllisyys oli hirveän tärkeä. Me ei ehkä lähdetty ihan tuohon olohuoneen suuntaan, että niin kuin, miksi ihmiset ei vietä aikaa Otaniemessä. Siellä löytyi myös sellaisia huolia, että jos tuo metro tulee tuohon, niin mitä jos ihmiset ottaako sen metro ja menee olohuoneeseen kappiin. Että tavallaan se niin kun on tärkeää, että Otaniemessä on myös ne olohuoneet, mutta ne löytyy jostain muualta. Ja kyllä jotenkin just se, että me tästä niin kuin huomattiin pariksi viikoksi vanha pankkikonttori ja hommattiin vähän lavoja ja muita pistettiin kahvella pystyyn, niin jotenkin just toivottavasti välittäisi se viestin, että täällä niin kuin on tarvetta. Ja musta kaikki, jotka täällä on kahvilassa käynyt kahvilla, niin on jotenkin niin kuin ollut sitä mieltä, että hei, että voitteko pitää tätä myös sunnuntain jälkeenkin pystyssä? Yksi henkilö, joka on haluaisi tänne ravintolaan, juuri tähän tilaan, ja on moneen kertaan pyytänyt päästä tänne. Mutta vuokralantajalla ei vuokra. Tässä on se ongelma. Tässä on kyllä tällaistakin on kyllä syrjittäjiä, mutta ei vuokra tilaa. Mä ymmärtäisin, tässä on jotain suojelullisia kysymyksiä, jotka liittyy myös rakennukseen, että ravintola voisi vaatia erilaiset korotusta. Mutta tämä on menossa remonttiin tämä tila. Meillä kävi hyvä tuuri, kun putkiremontti viivästyi, niin me ehdittiin pitää meidän pari viikon kahvilla täällä, mutta sitä toivotaan, että se on jälkeen. Se on itse asiassa tämä on kiinni samaa. Joo. Se on sitten sama asia, että tiedän, että useampi on kysynyt tätä ja vastaus on ollut tämä ja sitten ne hormiputkeet ja ne romanttiset korotaan remontit. Jälkeen on parempi ja sitten tämä apteekkari on myötämielisempi näille yrittäjille, mutta näistä olotiloista tällä alueella, niin jos ajatellaan vaikka tuolla meidän Linnopolissa, niin siinähän on semmoinen, aikaisemmin oli aivan täysin tyhjä olotila, että se on valtionvirasto olisi tullut. Ja sitten siellä tuli Sodexo, että se on Sodexo, mutta siinä on kahvila ja siellä on vähän loosseja, joissa on
jos on isommat näytöt, niin ihmiset käyttää, ihmiset tulee ja menee, ei välttämättä ole edes töissä siinä talossa. Ja tekee töitä siinä ja juo kuppin kahvia. Siinä tapahtuu mitä mielenkiintoisempia törmäyksiä. Mä muun muassa tapasin Leif Segerstamin siinä ja siis sillä tavalla tietää, että varmasti ikään tapaisin noin muuten. Ja toisaalta sitten, että puhuttiin näistä ravintolatiloista, niin Antti Ahloa sanoi mulle, kun keskusteltiin tuon viime syksynä tästä kampus, tai Saarakin oli siellä silloin, että me pidettiin se asumisfoorumi, mä olisin puheenjohtajana, että tällä alueella on 60 ravintolaa, ne oli laskenut, mutta ei vaan nyt, ne on luonnosravintola ja sitten ei mitään sen jälkeen, että miettii niiden tilojen käyttöä muuten. Ja sitten onnellista on se, että Nordea-konttori ei niin ole se ainoa tila, vaan että mun mielestä se metroasema myös syntyi toivon mukaan. Siellä myös on sellaisia tiloja. Niin, mä lähdin vähän ulos tästä metroasemalta. Niin, joo, oli mun semmoinen, se liittyy vähän tähän samaan, ja että varmaan että ne tilat ei tahdo tarjoutua ikään kuin muille. Ne 60 ravintolaa rupesi miettimään, ne varmaan ne löytyy, mutta että silloin pitää semmoinen tietää, missä ne on. Otanimen kehityksen kannalta, niin voi olla, että aika vähän kuluttaa muistoja. Silloin omina aikoina Otakari 1 oli vielä tosi merkityksellinen. Et meidät opiskelijat marssitettiin ikään kuin sen kautta niin kuin toimintoihin. Ja ehkä me oltiin sitten siellä luennoillakin. Olisin yliopistonlaitoksen puheenjohtajan rehtori Hyyppä tapas mut siellä Otakari 1 käytävällä. Sanoi, että hei Jukka, puheenjohtaja, että mukava nähdä sinut täällä koululla, muut käyvät täällä koululla. Ehkä olisi sanonut, että olisi opiskellut puheenjohtajana enemmän, mutta silloin se oli kuitenkin Otaniemen keskus. Sen jälkeen on tapahtunut niin, että Otaniemi on rakentunut tosi paljon tänne reunoille, Innopolille ja nyt on Startup Saunille ja muita. Ja keskusta on jäänyt aika niin kuin autioksi. Ja kyllä mä toivon nyt, että metro ja Artsin rakennus ja ja siihen rakentuva se keskus, niin se tavallaan palauttaisi sen Otaniemen keskustan tavallaan kunniaan ja toisi sen yhden sisäänkäynnin Otaniemen, mihin ehkä saisi niitä näkyviä palveluita. Sen lisäksi, että on muuta palveluita. No, tästä oli kysymys. Niin, tätä arvojärjestystä opiskelijoilla ihmettelen. Minusta minä luulisin, olen luullut, että se tärkein arvo opiskelijoilla on se, että heillä olisi korkealuokkainen opetus, että he, joka takaisi heille valmistuttua varman työpaikan. Ja että se olisi todella se maailman huippuopetus täällä. Ja se olisi niin kuin arvo, se ehdoton ykkönen. Ja sitten välttämättömyys on se, että asunto-olot on järjestetty. Että ne saadaan täällä opiskelijoille ja opettajille kuntoon. Mutta siis tämä kaikki muu, tämä vapaa-ajanvietto, pääkaupungin ja toiseksi suurimman kaupungin yhdistelmässä, jossa kohta metrotkin kulkee, niin eihän mikään ongelma ole käyttää palveluksia. Meillä ennen näitäkin on ollut erinomaiset kulkuyhteydet täällä, että ei vapaa-ajan viettoon ole mitään ongelmia. Tästä on 15 minuutin matka Helsingin keskustaan. Pääsee Munkkiniemen kautta ja pääsee Lauttasaaren kautta ja pääsee moottoritien kautta. Joka suuntaan on jo hyvät yhteydet. Ja nyt sitten kun tulee kaksi raideyhteyttä, niin täältähän alta-aikayksikön pääsee mihin tahansa. Ei nämä palvelut ole mikään ongelma edes pysyvälle asukkaalle. Kuinka ne olisi sille köyhimmälle väestöosalle, jolla ei ole rahaa käydä ravintolassa. Meillä on hyvät ravintolat täällä, mutta niillä ei ole asiakkaita. Miksi tänne, eihän tänne voida rakentaa ravintoloita, kun ei niille ole asiakkaita. Menkääpä kattoon tuonne rantahotelliin, niin sehän on tyhjänä sen ravintolat. Ei teekkarit siellä käy syömässä. No joo, tässä niin tämä, että mitä haetaan täältä. Niin. Ehkä mä kommentoin tähän, että mä en usko, että kenellekään opiskelijalle ikään kuin on niin kuin pohjimmaisena arvona se koulutus. Että jos tavallaan, jos puhutaan niin kuin kokonaisuudesta, että minkä takia yliopistoon tullaan opiskelemaan, niin tietenkin se on sellainen arvokas koulutus ja se, että saadaan ikään kuin eväitä sitä elämää varten ja päästään kehittämään itseään. Mutta itse ajattelen niin, että juurikin se, mitä ei ehkä Otaniemestäkään osaa ajatella siinä kohtaa, kun sinne hakeutuu opiskelemaan, niin on myös se kaikki muu. Ja meidän tavallaan
kun työelämä muuttuu ja maailma muuttuu ympärillä, niin sen koulutuksen lisäksi tarvitaan myös niitä sosiaalisia kontakteja ja niitä verkostoja ja sitä ikään kuin tapaa myöskin peilata sitä omaa osaamista muiden kanssa. Ja sen takia myös pidetään niin tärkeänä sitä kaikkea muuta mitä siihen liittyy. Mutta tietyllä tavalla en usko, että täällä siksi, että puhutaan palvelusta tai vapaa-ajanvietosta, ei yhtään väheksyttäisi sitä, mikä merkitys sillä koulutuksella on. Niin ikään kuin, jos ajatellaan sitä, että millä tavalla saadaan tästä yhteisöstä kaikkein parhaat tehot, on se, että täällä myös ihmiset ikään kuin viettää myös sitä vapaa-aikaa, tekee töitä myös ikään kuin eri monimuotoisilla tavoilla, että ikään kuin se, että millä tavalla nykyään esimerkiksi opiskellaan tai tehdään töitä, niin se ei välttämättä tapahdu ikään kuin 9-5 jossain tietyssä paikassa, jonka jälkeen lähdetään viettämään vapaa-aikaa, vaan se on ikään kuin hyvin monimuotoisempaa, se tapahtuu erilaisena vuorokauden aikana, tarvitaan erilaisia työskentelytiloja ja kohtaamispaikkoja, ettei käy niin, että täällä ikään kuin käydään istumassa luentosalissa ja sitten kaikki, koko tämä yhteisö ikään kuin hajoaa ympäri tätä pääkaupunkiseutua sinne, tänne ja tonne, jolloin ikään kuin menetetään aika paljon siitä, mitä tässä voitaisiin saada tästä yhteisöstä irti. Ja tämä on se koko ikään kuin kaupunkien dynamiikka, minkä takia kaupungit on niin tärkeitä myös Suomen menestykselle, että ihmiset kohtaa jatkuvasti ja toistuvasti. Mun on pakko pomppaa opiskelemaan, mun ehdottomasti arvokkaammat kohtaamiset on ollut jossain, missä on ollut Aallosta erilaisia ihmisiä yhdessä, esimerkiksi Design-faktori tuolla tai muut tällaiset tilat, jossa kohtaa aidosti erilaiset ihmiset, joilla on kuitenkin jossain määrin samat intressit tai sama elämäntilanne. Ja se sitten taas niin kun otanimi kerää niitä hyvin yhteen, jos tuolla on kahveloissa tapaa kauppislaisia ja artsilaisia juttelee niiden kanssa mukavia, siitä voi syntyä jotain ihan muuta. Jos kaikki hajaantuu Kamppiin ja ratatieasemalle ja Munkkiniemeen, niin ne ei ikinä kohtaa ne ihmiset. Ja mä en usko, että kyse siis myöskään pelkistä ravintoloista, koska se on totta, että niitä meillä maailmasta löytyy, vaan myös siitä, että minkälaista esimerkiksi epäkaupallista tilaa voidaan tänne rakentaa, joka kutsuu ihmisiä luokseen ja tavallaan sellaista avointa tilaa, mikä ei välttämättä ole niin kuin kauppakeskus. Niin lähinnä se, että mä oon käsittänyt, että jossain vaiheessa se on melkein ollut ongelma, että opiskelijat otaantuu, eli oikeasti eivät ikinä poistu täältä. Ja nyt sitten onkin se vaan, nähdään toisinpäin, että apua, ne katoaa kaikki. Se, kuitenkin ihmiset aika paljon pyörivät täällä muuallakin kuin luentosaleissa. Myös ne, jotka eivät asu Otaniemessä, niin takuu varmasti opiskeluaikanaan viettävät hyvin paljon aikaa Otaniemessä. Niin. Eikö siinä pikemmin menisi toisinpäin se uhkakuva, että jos tänne tulee ihan hirveän iso niin kuin kaupunki, niin sitten opiskelijat katoo sinne. Ne ei tavallaan kohtaa toisiaan enää. Yksi hankaluus tässä, että tämähän on ihan totta ja tavallaan porukka täällä paremmin pyörii, mutta se on tietty porukka. Ja se on niin kuin se porukka, joka nyt pyörii ja se pyörii täällä näin. Mutta ei edes kaikki opiskelijat sillä tavalla liiku. Ja sitten ikään kuin, että ei se semmoinen ikään kuin, jos sanoo näin, sisäsiittoinen yhteisökään välttämättä niin hirveän hyvä juttu on. Et tarvitaan sitä, että sitä kontaktia, että on niin houkutteleva paikka pyöriä sitten muillekin kuin niille opiskelijoille, jotka sattuu olemaan toista vuotta vielä opiskelemassa ja jaksaa vielä käydä tuolla saunailloissa juomassa olutta ja pitämässä hauskaa. Et tavallaan tarvitaan niin kuin monimuotoisempaa tilaa, jotta täällä on muutakin kuin sitä ikään kuin opiskelijaa. On tavallaan muunkinlaista kanssakäymistä, jota nyt ikään kuin sitten haetaan sillä, että jos sä haluat tavata jonkun jossain kahvilassa, niin se tapaa otan missään nimessä. Oikeastaan sä, että tuossa Tapiolassa löytyy muutamia paikkoja, mutta kyllä se niin kuin aina on Helsingin keskusta, mihin sitten mennään. Pitää sitä palata ja suunnittelemaan jotain päräyttävää hankkeita. Joo, semmoinen tuli mieleen tässä myös, että niin kun otan enemmän Otaniemen tavallaan ostovoiman ja vetovoiman niin kannalta yksi ongelmallinen piirre on myös se, että elää hirveän voimakkaasti kello ja kalenterin mukaan nämä alueet. Suunnilleen siinä vaiheessa jossain 4 maissa, kun niinku useimmat voimat alkaa olla ohi, niin täällä niinku selkeästi näkee, että tavallaan toiminta alkaa hiipua, valot alkaa sammua. Yliopistollahan ne pysyy tietenkin pitkään vielä päällä, mutta niinku kaikki tämmöiset oheistoiminnat tavallaan niin kuin sulkeutuu ja se niin kuin
huonontaa sitä niin kuin näiden yhteisten tilojen käyttöastetta, mitä täällä on. Ja sitten niin kuin toinen on taas sit se, että kalenteri voisi, tai niin kuin opiskelukalenterin mukaan, niin aika pitkälti tämä kaupungissa elää ja hengittää. Että niin kuin, täällä on todella hienoja ulkotiloja, mutta sitten täällä ei valitettavasti ole juuri ketään nauttimassa niitä, jotka on parhaimmillaan. Tämähän on tosi eri juttu kuin miten huippuyliopistojen kampuksen maailman toimii. Siellä on ympäri vuorokauden on niin toimintaa, tai ainakin hyvin myöhään iltaan. Tämä hiljenee ja se menee tuonne piiloon. Se on ehkä Aalto-yliopiston tosi sisäinenkin ongelma, että täällä on niin kesäopiskelu on ihan mielettömän hankalaa, koska sitä tarjotaan todella vähän. Ennen oli kaikki toisin. Muistaakseni, että taisi olla illalla vilkkaampaa. Mutta vielä tähän niin kuin kokonaisuuteen, ja sekin ehkä niin kuin Suomen näkökulmasta, että kun ajattelen sillä tavalla, että Aalto-yliopisto ja huippu-yliopisto on Suomelle tosi tärkein. Ja se on. Tämä on tosi kilpailukykyinen. Me on haettu kumppanuuksia sitten Espoon kaupunki yhdessä Aalto-yliopiston ja VTT:n ja tämän alueen yritysten kanssa sekä vaikka Shanghaista tai sitten vaikka Silicon Valleysta, Palo Altosta kannattamisen Espoon ystävyys. Tai Shanghai on meidän ystävyyskaupunki ja Palo Alto ehkä tulee olemaan. Niin kyllä ne arvostaa vielä valtavasti sitä osaamista, mikä täällä on. Täällä on kaikki hyvät elementit. Jos mä ajattelen tätä metron kasvu- ja kehityskäytävää, niin sanon, että me ei olla rakentamassa metroa, vaan mitä se mahdollistaa. Jos ajatellaan tämä kasvu- ja kehityskäytävä Espoonlahteen asti, niin tähän tulee rakentumaan asuntoja ehkä noin 70 000 asukkaalle. Tosiaan se tavoite on asetettu meille ilman metroa. Metrolla ei ole mitään tekemistä näiden asuntotavoitteiden kanssa. Asuntotavoite tulee suoraan valtioneuvoston maankäytön asumisen ja liikenteen tavoitteesta. Nyt kun me sovittiin se metron jatko, niin me vähän luvattiin lisätä kaavoitusta. Se oli jo meidän omissa suunnitelmissa. Mutta ne asuntorakentamistavoitteet on joka tapauksessa ikään kuin Espoolle asetettu niille ja niin metron kanssa sillä tavalla tekemistä. Mutta paljon suurempi tavoite kuin se, uudet asukkaat on se, että jos Suomi aikoo tämän työllisyysasian hoitaa, niin tässä kasvukäytävässä niin pitäisi työpaikkojen määrä kaksinkertaistua. Ja se tarkoittaa sitä, että tässä kasvukäytävässä olevien kansainvälisten isojen yritysten niin pitäisi palkata lisää väkeä, pitäisi Kellaniemen konttoreiden täyttyä. Ja sen lisäksi sitten meidän pitäisi saada tänne uusia toimijoita. Erityisesti meidän pitäisi olla hyviä siinä, että näitä kansainvälisiä isoja yrityksiä palvelevat pienet ja keskisuuret ja startup-yritykset, että niitä syntyisi tosi paljon. Ja jos me ei tässä onnistuta, niin se on Suomen kannalta tosi hankala. Jos tähän kasvu- ja kehityskäytävään ei synny niitä uusia yrityksiä, jotka on osaamisen tietointensiivisiä, niin eipä niitä synny juuri mitenkään muuallekaan Suomessa. Ja tämä kasvu- ja kehityskäytävä siinä mun ajattelussa, vaikka nyt on Espoon kaupunginjohtaja, ja menee itä ja länteen. Et se muuttaa tosi paljon tämän Otaniemen työssäkäyntialuetta. Se muuttaa esimerkiksi sitä, että oli hauska, kun Helsingin yliopiston rehtorin kanssa käytiin sitä läpi. Et sitten tässä niin Aalto-yliopiston pysäkiltä, niin ei jatku pari pysäkin väliin, niin ollaan Helsingin yliopiston pysäkillä. Mutta se antaa tosi hyviä mahdollisuuksia Aalto-yliopiston ja Helsingin yliopiston yhteistyölle. Ja avaa kyllä, että kyllä tämä Otaniemi on niin kuin helpompi saavuttaa. Ja niin omissa ajatuksissaan on aina se, että nämä ratkaisuja tehdään sen takia, että tänne pääsee mahdollisimman hyvin. Mistä tahansa Suomessa ja myöskin maailmalta. Ja et mä luulen, että jos seuraavaan nousuun päästään, niin sillä voi ehkä niin kuin vähän myönteisesti jo sanoa, että kysyjiä on tosi paljon, jotka haluaisi ikään kuin jotka miettivät ja arvioivat sitä, että sijoittuisivatko tänne. Ja metrohan ei tietenkään tuo yhtään työpaikkaa ja yritystä, vaan se osaaminen ja
tutkiminen ja kehittäminen, mitä täällä on, mutta varsinkin kansainväliset toimijat, ja niistä ei kukaan sijoitu minnekään muualle paitsi hyvän infran ääreen. Ja sitä niin kuin yhteistä kuvaa pitää niin kuin miettiä ja miettiä siinä, että mikä tämä niin kuin, tiedeyhteisön rooli on siinä kokonaisuudessa. Niin tavallaan, että sitä ei kukaan pysty yksin tekemään, että kaupunki pystyy mahdollistamaan niin kuin oman osansa ne hyvät kulkuyhteydet, ne asunnot, sen jotenkin semmoisen niin viihtyisen asuinympäristön, mutta sitten samalla tavalla tarvitaan yliopistolta tosi paljon niin kuin onnistumisia siihen, tarvitaan myöskin valtiovallalta toimia, jotta tänne niin kuin halutaan tulla niin kuin muutenkin, ja tietysti tänne niin kuin voi tulla ylipäänsä, ettei myöskään lähdetä politiikan keinoin vaikkapa sulkemaan sit rajoja tai muuta. Kyllä mä itse jotenkin kun ajattelee ihan vaan omana opiskeluaikana, miten vaikka Valtaniemessä tämä on niinku muuttunut tai mitä täällä on niinku syntynyt esimerkiksi startup niinku toimintaa ja niinku sitä innostusta sitä toimintaa kohtaan ja aika lyhyessä ajassa, niin mitä vielä kaikkea voidaan saavuttaa, jos ikään kuin sillä vielä luodaan vähän parempi kasvualusta. Niin, Valtaniemi on tosiaan tunnettu tästä startup-saarasta ja Slush on varmaan, olisiko Aaltoakin tunnetumpi käsite maailmalla. Tästä paljon puhutaan yrittämisen pitäisi olla helpompaa ja pitäisi olla, joku mainitsi, että täällä on kaikki hyvät elementit siihen, että täällä voi toimia. Pitäisikö jotain vielä tehdä, että voitaisiin tehdä vielä paremmin enemmän? Pitäisi arvella sen, että kyllä. On hyviä esimerkkejä startup-sauna ja kaikki se aktiivisuus. Siellä on ihan loistavia opiskelijoita ja jatko-opiskelijoita, tutkijoita. Ja se halu ja tahto, mikä siihen tekemisessä on, niin kun sitä katselee, niin tulee niin ajatus, että kyllä Suomi voi vielä menestyä. Ja totta kai sitten kaupungin ja myöskin valtion pitäisi ei mennä sotkemaan sitä, mutta tuoda sellaisia edellytyksiä, että sitten kannattaisi täällä toimia ja yrittää ja kasvattaa niitä yrityksiä, tehdä työpaikkoja, tehdä sitä tutkimusta ja kehitystä. Ja musta se on ikään kuin velvollisuus, että luoda siihen entistä paremmat edellytykset. Musta on aina ihan jamussani tästä startup-hommasta ja se on levinnyt selvästi ja olin eilen Uskalla yrittää -tilaisuus oli Kampissa. Koululaisille, eli 9-luokkalaisia, on perustunut yrityksiä. Ja maanantai-ilta Saaran kanssa valtuustossa siellä keskusteltiin siitä, että pitääkö kouluissa olla tabletit ja pitääkö ne olla oppilailla vai opettajilla ja kenen pitää opettaa ketäkin. Mä olin siellä Uskalla yrittää -tilaisuudessa, niin mä törmäsin siellä semmoiseen yritykseen, joka oli perustanut Kirkkojärven koulun 9-luokkalaiset. Ne myy semmoista palvelua, että ne 9-luokkalaiset opettaa opettajille tabletin käyttöä. Sitten ne oli ihan aivan loistavia tyyppejä ja sitten ne kertoo, että kauppa käy kuin siimaa. Suomella on kyllä toivoa. Moni espoolainen koulu on ostelemassa näitä kaupunginjohtajia, saattaa harkita. Rahat on vähissä. Mutta silloin kun mä olin täällä opiskelemassa, niin me perustettiin semmoinen yhdistys, kun saadaanko nyt puhuttaa 1000 kertaa, niin me perustettiin semmoinen yhdistys kuin teekkariyrittäjä Tyri. Ja mietittiin silloin, että Tyri oli musta loistava nimi, koska me ajateltiin silloin, että saa myöskin epäonnistua. Nythän moni muukin ajattelee sillä tavalla, että no, Tyri on yhdistyksenä tehnyt konkurssin. Mutta kyllä mä oon tosi riemustani siitä, että se asenne on niin paljon mennyt eteenpäin ja ikään kuin muuttunut. Ja näen, että siinä on tosi hyviä mahdollisuuksia. Jotenkin meidän pitäisi osata yhdistää se, että ja ehkä täällä Otaniemessäkin, että olisi semmoisia tiloja, missä ne voisi toimia. Ja sitten noiden isojen yritysten pitäisi pystyä niin kuin tekemään hyvää yhteistyötä näiden startup-yrityksien kanssa. Ja mä luulen, että siinä on meidän seuraava ponnahdus, mitä me voidaan tehdä. Että jos me saadaan se yhteistyö pelaamaan näiden isojen kansainvälisten yritysten ja niitä palvelivien oivallisten startuppien kanssa. Ja siinä olisi hyvä kilpailukyky. Tämä tilakysymys on varmasti yksi, mikä on varmasti monelle hyvin tärkeä, mutta ylipäätään varmaan tähän
yrittäjyyteen liittyy se ylipäätään kaikenlaisille yrityksille meidän toimintaympäristö, mitä Suomessa olla sitten parempi, jotta ensinnäkin yrityksiä perustettaisiin enemmän, mutta että myös ikään kuin ne kasvaisi, ne malttaisi kasvaa myös täällä Suomessa. Useinhan meillä tuntuu käyvän näille startupeille sillä tavalla, että ne alkaa lähteä johonkin kunnolla lentoon ja sitten myydään ulkomaalaisille sijoittajille, koska Suomesta ei löydy ostajaa tai jotain muita syitä. Ja varmaan tässä niin kuin on monia asioita, mitä ikään kuin voitaisiin tehdä. Ensinnäkin verotusta voitaisiin muuttaa jossain määrin sillä tavalla. Startupien perustamiselle verotus ei ole mikään kysymys, mutta ehkä siinä kasvuvaiheessa niin esimerkiksi se, että meillä työn ja yrittämisen verotus voisi olla matalampaa ja verotettaisiin enemmän esimerkiksi haittoja ja kulutusta. Ja tämä voisi olla sellainen ikään kuin kansallisella tasolla tehtävä toimenpide. Mutta mun mielestä on myös mielenkiintoinen tämä startup-skene, mikä täällä Otaniemessä on, koska sehän on myös tämmöinen Aalto-yliopistolle hirveän suuri ylpeyden aihe, ja ministereitä aina käy usein toista kymmentä katsomassa joka vuosi, että mitä ihmeellistä täällä tehdäänkään, mutta sitten samaan aikaan meidän koulutuspolitiikka ikään kuin pyrkii ohjaamaan ikään kuin putkimaisempaan ja tehokkaampaan ja suoraviivaisempaan opiskeluun, ja siinä on mun mielestä aika jännä ristiriita, mikä näihin asioihin liittyy. Jos me halutaan, että täällä on enemmän tällaista opiskelijalähtöistä yrittäjyystoimintaa, niin se varmaan myös edellyttää sitä, että ensinnäkin yliopiston taholla sallitaan se tyriminen siinä mielessä, että voi käydä tyrimässä jonkun firman ja sitten hypätä takaisin sinne opiskelupenkille hoitamaan ne opinnot loppuun. Mutta se vaatii ehkä myös vähän sallivampaa asiaa, että ihan kansallisessa koulutuspolitiikassa tämä ylipäätään on mahdollista. On totta kai niin, että meidän pitää pidentää esimerkiksi työuria tässä maassa, jotta hyvinvointivaltiota voidaan ylipäätään ylläpitää. Mutta jotenkin se, että me yritetään nyt poimia rusinat pullasta, että meillä on hirveän paljon yrittämään lähteviä nuoria ja samalla ne kaikki suorittaisi tutkintonsa hirvittävän tehokkaasti. Ja tämä yhtälö ei mun mielestä ole toimiva. Ja tähän mun mielestä me tarvittaisiin jonkinlaista ajattelumallin muutosta. Jotenkin tuntuu siltä, että oppiminen ei ole niin kuin sellainen asia, joka voidaan tiivistää niin kuin vaikkapa, että tässä ajassa se nyt tapahtuu kaikilla niin kuin samalla tavalla, että kun saat opiskelupaikan, niin siitä se oppiminen käynnistyy ja sitten niin kuin sitä kestää 5 vuotta ja olet valmis. Että kun me ollaan kuitenkin niin yksilöllisiä ja tietyllä tavalla ikään kuin opitaan koko aika ja voi olla, että joku tarvii vähän niin kuin aikaa myös haamuilla, jotta niin kuin löytää sen oman tavan myöskin oppia ja ikään kuin kehittää sen oman jotenkin huippuosaamisensa ja löytääkseen sen niin kuin innostuksen kohteensa ja niin kuin tyriäkseen välillä tai niin kuin tehdäkseen jotain muuta, mutta että jollain lailla tuntuu ehkä vähän lyhytnäköiseltä se, että me nimenomaan niin kuin piiskataan koko ajan tiiviimpää. Sitten meillä tulee tietyn näköisiä tietystä putkesta tulevia luultavasti ihan osaavia ja niin kuin fiksuja ihmisiä, mutta tavallaan ollaanko me ehditty keksiä mitään uutta siinä samalla. Ehkä toinen juttu, minkä vielä lisäisin tähän yritysten toimintaedellytyksiä näiden startupien, on siis julkiset hankinnat myös. Voitaisiko me tehdä enemmän sen eteen, että julkiset hankinnat osuisivat myös näihin meidän pieniin nouseviin yrityksiin, missä varmasti liittyy siihen hankintaan sitten hieman riskiä. Firma voi mennä vaikka nurin jossain vaiheessa tai sitten jotain muuta tällaista, mutta voisiko tällaista riskinsietokykyä olla, että meidän nämä pienet firmat saisivat referenssejä kotimaasta, vaikka Espoosta tai Helsingistä tai Vantaalta, ja pääsisi kasvattamaan sitä omaa bisnestä, että saisi ikään kuin tulorahoituksella myös kasvatettua sitä toimintaansa, eikä ole aina sitten esimerkiksi Tekesiltä hakemassa rahaa, vaan ikään kuin toimisi enemmän markkinoilla. Joo, kyllä se on hyvä idea, ja siihen suuntaan meidän pitää mennä, ja Espoossa yritetty sitä, että parantaa tätä yhteistyötä. Mua harmittaa kaupunginjohtajana se, että täällä on niin paljon kyvykkyyttä, että osataan käyttää sitä huonosti hyväkseen. Meillä on hyviä yhteisiä tilaisuuksia, missä rehtorin kanssa koulataan. Ja meillä on niin asenne on kohdallaan, mutta on ollut vaikea löytää sitä toimintatapaa. Nyt me ollaan kokeiltu sellaista, että me ei olla tuotteistettu meidän palveluja, vaan me ollaan tuotteistettu meidän ongelmia. Ne ongelmat tuotu tänne tutkijoiden ja kehittäjien ja opiskelijoiden ja startuppien ratkaistavaksi. Ja
kuin sillä tavalla meidän pitäisi toimia, että me saataisiin ikään kuin sitä käytettyä. Ja mä toivon, että me siinä päästään eteenpäin. Tämä on yksi hyvä esimerkki, tämä metroaseman viihtyvyys. Se on niin kaupungin hanke. Ei siitä tule mitään, että minä tai me sedät siellä mietiskeltäisiin, mistä opiskelijat pitää. Vaan että ehkä se pitää tulla ikään kuin sitä kautta, että täältä haetaan sitä kosketuspintaa ja kehitetään. Mutta kyllä mä toivoisin tähän yrittäjyyteen, että Aalto profiloitus erityisesti sillä, että täältä syntyisi sellaisia yrityksiä tai startuppeja, missä olisi huomattava määrä väitelleitä ihmisiä. Ja niillä olisi kansainvälisesti todella kilpailukykyistä osaamista nanoteknologiasta tai mistä vaan. Ja ikään kuin startup-saunan tiimoilta olisi myöskin sellainen, missä mikä profiloisi erityisesti sitten tätä korkeata osaamista. Ja musta se mahtuu hyvin näihin ajatuksiin. Täällä oli kommentti. Joo, se oikeastaan liittyy, mutta mä aloitan tuosta julkisesta hankinnasta, kun on hankintainfosyyskun varastuksessa. Siellä oli tietty hankintajohtaja, joka käy silloin kanssa se kalvo, missä on harmaa talous ja sitten tietenkin se, että miten sitä, ja sitten toisaalta, että miten kaupunki on niin omaa hankintaansa muuttanut. Ja siinä mä esitin kysymykseen, että miten sitten tietenkin, kun hankitaan vaikka suurikkaa rakennusliikkeeltä, niin siinä oli just tämä Luxemburgia, jotka on ollut edellisenä päivänä, että tässä on rahat, mutta se on Luxemburgissa tyyliin. Julkisen hankinnolla voidaan ohjata, että mistä ja minkälaisia yrityksiä toistetaan yrittää, jotka on sellaisia, jotka kotimaassa suoriutuu hyvin. Ja useimmiten ne on pk-yrityksiä, sellaisia 20 henkeä, 250 henkeä työllistäviä. Ja mä tätä kysymystä esitin sit siinä ja sitä VT-hankintajohtaja ei saanut vastata, eikä nyt itse asiassa ole vastannut vieläkään, eikä tiennyt kuka osaa vastata, mutta että aiotaanko tehdä niin ja jos, niin koska, että niin kohdistaa sitä, koska todellakin hankintalaki antaa sen mahdollisuuden. Toinen juttu on se, että kun mä lähdin sieltä pois, mulla oli lento lähellä kesken, niin sieltä kaksi ihmiset juoksi mun perään, että mä ajattelin, että mitähän niillä on asiaa. Niin oli kaksi tämmöistä yrityksen, kahden eri yrityksen toimitusjohtajat, jotka tuli kysymään, että oliko minä se, joka oli kysynyt tätä. Ja sinne molemmat kertoi, että minulla oli vähän erilaiset kolmen A:n luottoluokituksen firmat, jotka miettivät, että miten ne pääsevät kaupungin mukaan. Koska ne menee vain isoille. Mä vaikuttelen, että aika moni yritys on kysynyt monta kertaa, millä tavalla pääsisi ansaitsemaan. Joo, nimenomaan. Ja sitten pääsin vielä tästä, koska se tilaisuus periaatteessa oli vain tämmöisen portaalin esittely. Ja siinä tavallaan mä luulen, että siinä on tullut moni kuulemaan jotain ehkä muutakin siihen. No, mutta tämä on siitä tästä hankintakuviosta, että sillä tavalla työllistetään. Tätä dialogia halutaan lisätä. Ja meidän suuri huoli on se, että Suomessa on tosi vähän sellaisia toimivia ja kilpailtuja markkinoita, mitä pitäisi olla, ja pitäisi tosi paljon kiinnittää huomiota siihen, että sekä hankintalailla että muilla toimenpiteillä pystyttäisiin ohjaamaan hankintoja niin, että syntyisi aidosti kilpailtuja markkinoita, ja me mielellään hankittaisi sieltä hyviä palveluita. Nimenomaan tämä, koska me ollaan niin pieni täällä, niin tämä ei ihan toimi tämä kilpailu. Et ikävä kyllä julkisissa hankinnoissa usein käy niin, että niistä tulee tämmöisiä apottityyppisiä megalomaanisia jättihankkeita. Siinä Espoo tietysti voi olla niin kuin jotenkin suunnannäyttäjä ehkä siinä, että miten nimenomaan pystyttäisiin pilkkomaan niin, että pienekin pääsee. Siitä vielä yksi kommentti ja sitten loppukaneetteja. Meillä on voidaan vielä kahvilatilaa sen jälkeen hyödyntää ihan spontaaniin keskusteluun esimerkiksi näiden ihmisten kanssa. Mulla oli useampi kysymys itse asiassa, mutta jos tänne yksityiset toimijat keräisivät tahot, että tulisi luovuuden talo, niin tulisi elokuvaa ja muuta, kaupallisia toimijoita, studioita otetaan Tukholmasta, se on filmhuuset ollut 70-luvulta. Ja semmoinen, missä olisi niin kuin oikeasti monenlaista, niin löytyisikö täältä paikkaa? Ja siis sosiaalinen tilaus olisi, jopa liiketoimintilaus edellyttää, että joku rahoittaa sen tai löytyy ne sijoittajat siihen. Mutta Suomihan on semmoinen hassu, mä olen ollut 30 elokuva-alalla ja 18 vuotta yrittäjänä. Me ei nähdä sitä suurinta potentiaalia meidän maassa, ja se on se meidän pienuus. Meillä on valtava hienoa jengiä, meillä on hieno luonto, ja se, kun ne erilaiset ihmiset oppii kommunikoimaan, niin ei ruotsalaiset ole parempia toistaiseksi markkinoinnissa, mutta me ollaan, niin kuin Peter Westerbach sanoi, että suomalaiset on maailman parhaita markkinoijia.
Ja sitten se, hän lisää siihen, että ainoa missä nauretaan silloin Suomessa, muut kirjoittaa muistiinpanoja. Niin eli Aalto-yliopistoon ja siihen kun yhtyy nämä kolme täysin toisistaan, eli mä olen siitä, minulla on eri näkemys, sillä on tärkeää, että opetus on hyvää, mutta se vapaa-aika on sikäli melkeinpä vielä tärkeämpää, koska siellä syntyy niitä semmoisia niin ois laatikoista kohtaamisia. Nyt miksi mä oon täällä? Mä sattumalta huomasin tuonne, että täällä on tämmönen tilaisuus. Mä olin tapaamassa 22-vuotiaista indialaista opiskelijaa, joka on intoa pyykkäistä, kun tulee tekemään leffaa muun kanssa. Ja tuossa oli kolme kiinalaista arkkitehtiopiskelijaa. Mä en tiedä, ottaako mun yhteyttä, mutta mä halusin tulla tänne. Mulla ei ole aikaa niiden kanssa. Mä ajattelin, haluatteko olla mukana leffan teossa? Ei se. Mä tarvin ammattilaisia osaavia ensin joihinkin tiettyyn rooliin, niin kamera-assariksi. Mutta muuten mä otan. Vaikka tuolta kadulta, jos sen silmät loistaa, niin se on paljon helpompaa. Ota ne semmoiset, jotka on oppinut, kun on niin elokuva, meillä on hyvin suljettu salainen ja täysin siis idiotismi meillä, se tuki tuettu. Siellä on valtavaa osaamista, mutta tavallaan se ei puhkee kukkaan ollenkaan, kun on samaan kautta, pelätään kaveria jopa. Niin täällä on oikeasti, meillä on hieno maa, Espoo hieno, mä oon asunut kolme kertaa, nyt mulla on omat henkilökohtaiset, miksi mä menin Ahvenanmaalle, mutta silti mä tulen tänne ilolla, koska täällä on taas jotakin, mitä Ahvenanmaalla ei ole. En mä tiedä, uskaltaisi mitään tonttia nyt luvata, mutta videokin pyörii. Mulla tuli mieleen tuosta kuvauksesta siitä talosta, niin Dipoli varmaan rakennettiin samalla logiikalla aikoina. Mutta näinhän se on, siis mun mielestä tässä kaikkein niin tärkeintähän on se, että tavallaan Otaniemen täytyy, niin kuin, ehkä tämä on se mun loppukaneetti, en mä tiedä, niin, että Otaniemen täytyy sillä tavalla pystyä keksiä itsensä uudestaan. Ja mun mielestä se, että meillä on täällä Aalto-yliopisto, jossa on ikään kuin keksitty se tekninen korkeakoulu ja näiden kahden muun yliopiston ikään kuin olemassaolo uudella tavalla, niin se täytyy jollain lailla näkyä myöskin Otaniemessä. Tämä on tekniikan kehto ja toivottavasti on sitä myös jatkossa, mutta kyllähän tämä täytyy myös olla tietyllä tavalla taiteen kehto jollain tavalla ja talouden kehto. Eli ikään kuin sillä mentaliteetin musta täytyy niin kuin monipuolisesti miettiä, että mitä kaikkea tänne tarvitaan ja mitä kaikkea tänne halutaan. Ja toi on musta ihan mahtava idea, että katsotaan mitä sen eteen voidaan tehdä tai löytyykö sillä niin kuin kysyntää. Yksi asia, minkä ehkä itse haluan nostaa esiin, mistä tässä ei ole vielä ihan hirveästi puhuttu, se on mainittu muutaman kerran, niin on sitten se luonto kuitenkin. Et tavallaan kun on puhuttu siitä metsälähiöstä ja ehkä se joillekin, niin kuin joiltain ulkopuolisilta ihmisiltä, se on vähän niin kuin haukkumasanakin, mutta kyllähän se on niin kuin se Otaniemen vahvuus myöskin. Se, että täällä pääsee niin kuin kävelemään rantaan ja metsään yhtäkkiä niin kuin voi mennä tuonne Niemen kärkeen ja kuvitella olevansa jossain niin kuin paljon pidemmällä kuin missä onkaan. Ja sitten voi kävellä takaisin ja ollakin siellä, missä ehkä on vähän jotain säpinää. Ja tavallaan, että miten saadaan yhtä aikaa säilytettyä myöskin se luonnonläheisyys ja jotenkin se niin kuin ainutlaatuinen niin kuin yhteys, mikä niin kuin asumisella ja yliopistomaailmalla ja ehkä niillä palveluilla jossain vaiheessa, ainakin tuon grillillä tietysti, että on sekin palveluisen, niin on sitten siihen luontoinen puhun. Se on musta tärkeää muistaa kunnolla niin ennen kuin kehitetään. Loppukaneetteja. No ehkä sillä tavalla, että täällä on paljon vahvuuksia ja se luonto naturaalue on ehdottomasti sitä joskus eduskunnassa niin mietittiin, että miten tämä alue olisi kilpailukykyinen. Ja kun oltiin samaan aikaan eduskunnan sivistysvaliokunnassa Tommi Tabermanin kanssa, niin määriteltiin se myöskin sivistysvaliokunnan mietinnössä, että alue on kilpailukykyinen silloin, jos sekä insinööri että runoilija viihtyy täällä. Meiltä aika helppo tehdä semmoinen määrittely. Mutta loppukaneetiksi ehkä semmoinen, että alue Espoo tarvitsee eduskunnassa hyviä edustajia, mutta Otaniemen ja Aalto-yliopiston tiedeyhteisö tarvitsee myöskin hyviä edustajia eduskunnassa. Et silloin kun itse olin siellä, niin olen lähes järkyttynyt siitä, että melkein yksin sai niin pitää tämän puolia. Kun se on kuitenkin kansallisesti tosi tärkeää, että täällä onnistutaan hyvin ja viedään sitä ikään kuin eteenpäin. Olen aikaisemmin sitä mieltä, että tarvitaan sellaisia ihmisiä, jotka sitten edistää näitä teemoja. Loppukaneetti. Joo. Mä niin kun lähestyn Otaniemen tulevaisuutta tietenkin opiskelijan näkökulmassa nyt. Minusta olisi hirveän kiva, jos tämä voisi olla sellainen rusinat pullasta aaltolainen. Eli on teekkari, joka sitten valitsee elokuvan
kaikista ajan sitten käy pitchaamassa kilpaa kauppislaisten kanssa ja sitten kaikkeen tähän on tukevat tilat alusta ja sitten sen jälkeen voi käydä näiden leppakavereiden kanssa ehkä leppassa Kotaniemessä tai jotenkin niin kuin, että täällä olisi kohtaamispaikkoja eri alan opiskelijoille. Sieltä niin kuin niistä oudoista kohtaamisista syntyy aina parhaat ideat. Niillä sitten saa sitä niin kuin rakennettua tulevaisuutta. Eli Keltsun aukiolla ja aikoja pitäisi pidentää, niin siinähän se palvelut riittää. Se joo, että sinne saa sitten kauppislaiset ja artsilaiset mukaan sinne Keltsuun. Niin, jännä nähdä, mitä siitä Dipolista nyt tulee. Sehän protomalli nyt tästä yhteisellistä. Missä käytössä se on nyt? Dipoli on nyt kongressikeskuksena, mutta olin sitä itse ylioppilaskunnan leivissä myymässä yliopistolle. Ja sinnehän nyt sitten tulee yliopistolle sitten tällaista hallintotilaa nyt ainakin. Mun ymmärtääkseni myös tällaista yhteisöllistä tilaa sinne on siis suunniteltu. Ja sehän on erinomainen rakennus siihen tarkoitukseen. Ja ehkä tässä, mitä se Dipolinkin, sitä on pohdittu vuosikymmeniä erinäistä syistä, kyllä, että mitä sille tehdään. Ja näin. Se on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että mikä se Sotaniemen kehittäminen on tärkeää. Että yksikään taho ei pysty ikään kuin handlaamaan tätä paikkaa yksinänsä, vaan tarvitaan sitä yhteistyötä. Tarvitaan sitä, että meillä on tämä tiedeyhteisö on elinvoimainen ja sillä on sitten puolustajansa eduskunnassa ja muualla. Tarvitaan myös tätä paikallista yhteistyötä. Espoon kaupungin visiot on sellaisia, joita ymmärretään täällä ja joihin vaikutetaan täällä. Ja että opiskelijayhteisö, yliopistoyhteisö, kaupunki ja koko tämä ympäröivä pääkaupunkiseutu ikään kuin pystyisi tekemään yhteistyötä siinä, että lähdetään rakentamaan tätä aluetta nimenomaan näiden vahvuuksien kannalta. Että Suomen vahvuudethan on monia. Meillä on tämä luonnonläheisyys Sotaniemessä. Ja sitten tämä pienuus on myös sellainen, mikä on mun kokemuksen mukaan monelle ulkomaalaiselle myös sellainen houkutteleva tekijä. Et kyllähän täällä kun käy ulkomaalaisia opiskelijoita, on itse paljon tehty töitä heidän kanssaan sitten näissä opiskelijajärjestöhommissa, niin kyllä se ikään kuin palaute on aika positiivista ja se ikään kuin ihastuminen, mikä tapahtuu tähän maahan ja tähän Otaniemeenkin myös. Ja jotenkin sen porukan kiinni saaminen, että jos he voisikin harkita sitä, että he jäävät rakentamaan sitä tulevaisuuttaansa myös sit enemmän tänne, niin olisi tärkeää. Suomihan on siitä hauska maa, että jotkut sanoo, että ei oikeastaan maa, vaan klubi. Ja koska me ollaan niin pieni ja tämmöinen klubimainen paikka, niin meillähän on erityisen hyvät mahdollisuudet lähteä rakentamaan yhteistyössä monen toimijan kanssa, että tässä tulee elinvoimainen paikka ja tässä tulee hyvä paikka vetää Suomea, rakentaa innovaatioita, keksiä uusia asioita ja vetää sitten koko pääkaupunkiseutu ja Suomi muuten nousuun. Siinä on aika hyvä loppukaneelit tästä eteenpäin. Keskusteluosuus, tai oikeastaan se nyt tästä varmaan sitten lähtee. Toivottavasti heräsi ajatuksia ja kysymyksiä tämän session aikana. Älkää lähtekö vielä pois. Jääkää juttelemaan. Täällä voidaan käpertyä näihin pöytiin, hakea toista kupit kahvia, ottaa keksi toiseen käteen ja sitten alkaa laukomaan niitä juttuja, joita olette tässä miettineet. Mut kiitos, aivan loistavaa settiä. Olipa hauskaa jotenkin niin kuin väsyä tämän aiheen ympäristössä.